Parempi pienikin koti kuin kodittomuus. Puutarhasi on kerta kaikkiaan mahtava, ylpeä sydän. Tottahan toki, hellä sydän. Haluan kaikista täydellisimmän puutarhan koko hellyyden valtakunnassa. Meillä ei todellakaan ole mitään tämän kaltaista Halimaassa. Aivan niin. Oi, ei. Unohdit päädyt, avarasydän. Mikset maalaisi kokonaan uudestaan? Mitä? Ei, Mikkelä. Kukkien on oltava sentin etäisyydellä. Ei enempää, ei vähempää. Satkuista. Voisitko siivota sen, rohkea sydän? Mitä? Lahja? Minulle? Missä? Keneltä? Mennään avaamaan se! Ruusut ovat punaisia, kielot valkeita. Täydellinen lahja parhaalle sinulle, ylpeä sydämelle, salaiselta ihailijalta. Keneltä se mahtaa olla? Oh boy, valta tuskin odottaa, kun aukaiset lahjasi, ylpeä sydän. Tämä jännitys tappaa minut. Ja niin myös nämä piikit. Tämä on viimeinen kerta, kun aamioidun ruusuposkaksi. Ehkä sinun ei pitäisi avata sitä ennen kuin tiedät, keneltä se on, ylpeä sydän. Älä ole hassu, hellä sydän. Minä aukaisen sen sitten, kun haluan. Ja minä haluan avata sen nyt. Hei kaikki, katsokaa minua. Haluan avata tämän. Hei, osaan ajaa ilman käsiä. Kuten olin sanomassa, tämä on lahja salaiselta ihailijalta. Katsokaa, ei jalkoja. Tässä on minun lahjani. Tuo hahmo huipulla on tutun näköinen. Se on mahtavin patsas, jonka olen koskaan nähnyt. Pysäytä se, härveli! En voi! Se ei pysähdy! Auta! Ei pelkoa, Mikkelä on paikalla! Tämän pitäisi auttaa! Se taisi olla väärä vipu! Ai! Juokse, leikki, se juokse! Varo! Voi ei! Ylpeä sydän, tapaturmia sattuu. Onneksi suihkukaivosi säilyi. Älä muuta sano. Ei, anna kun käynnistän sen. Se ei riitä. Anna minä näytän. Mahtavaa. Ehkä pitäisi pistää pienemmälle, ylpeä sydän. Miksi? Minusta se on upea.
Ehkä olet oikeassa, hellä sydän. Minä käännän sen pienemmälle. Se meni rikki. Se ei mene takaisin. Anna, minä yritän korjata. Minä pysäytän sen. Katsokaa! Ei vaatinut muuta kuin... Täällä täytyy olla jotakin, jolla tukkia se. Miten olisi muta? Hyvä idea, rohkea sydän. Tulkaahan kaikki. Hetkinen. Kukaan ei laita mutaa minun suihkukaivooni. Jotain on kuitenkin tehtävä. Ja aika vikkelään. Se alkaa täyttää tunteiden metsän. Näyttää kuin olisimme viimein pysäyttäneet tulvan. Varota! Nyt tarvitaan halinallejen apua. Mikään ei tunnu paremmalta kuin toisesta välittäminen. Joo, hyvää ja väsyttävää. Miksi minä saan aina muhkuraiset pilvet? Ouch! Voi ei, se on signaali hellä sydämeltä. Hänen täytyy olla pulassa. No, lähdetään sitten. Sieltä tulee halinalle! Hurraa! Ai, rakas puutarhani on mennyttä. Sitä ei olisi tapahtunut, jos sen olisi pelleillyt ylpeä sydän. Kaikkihan teemme virheitä, mutta niistä on hyvä oppia. No piristykää. Ainakin olette turvassa ja kuivia. Mitä aiomme tehdä? Odota, kunnes kaivo lopettaa ja kuivataan metsä. Mutta missä me olemme sillä aikaa? Voitte olla kanssamme. Mahtava idea. Vau, Jali. Joten tilatkaamme hieman lisää kaakaota. Siellä tulvii kaikkialla sydämetön. Tietysti. Niin kauan kuin tunteiden metsä tulvii. Halima on ylikansoitettu. Pian katoaa Halimaa. Halimaa katoaa, mutta miksi? Koska minä sen niin suunnittelin, piikkinen. Out! Kas niin, tämä tekee paikan kodikkaammaksi. Joku onpa nälkä. Täytyy olla lounasaika. No, oliko tämä sinun paikkasi, Mutru? Ale kuin kotona, sivikkelä sydän. Löydän toisen paikan jostakin. Mikään ei ole yhtä hyvä kuin Halimaan muona. Taidan kohta säntsata lisää. Etpäs. Ei ole yhtään jäljellä. No joo, en ollut edes nälkäinen. Anteeksi. Siis, anteeksi. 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 Ilonalle, luulitko, että tämä oli kivaa? No annas, kun näytän sinulle jotakin. Se on meidän vuoro tiskata. Minä pesen ja sinä kuivaat. Joo, käteni ovat ihan turtana tiskaamisesta. Nyt ei tarvita muuta kuin kunnon yöunet. Avara sydän, olet minun sängyssäni. No saisinko edes peittoni, kiitos. Au! En tiedä kuinka kauan vielä kestän tätä. No.
No Ilonalle, mitä arvelet kodikkaasta halimaastamme nyt? Anteeksi, hyvää huomenta Ilonalle. Hyvääkö huomen? Nukuitko hyvin? No en. No, olosi on parempi suihkun jälkeen. Johan oli aikakin. Nyt tuntuu paremmalta. Hei! Kuka kulutti kaiken veden? Tämä menee jo liian pitkälle. Mitä minä sanoin? Ai, kun on hyvä, tarkoitan pahaa. Yhdessä oleminen tekee kaikista mutrudalle ja jopa Ilonallesta. Out! Ahaa, hellyysmittari. Ei mitä vähemmän, he välittävät sitä alemman teula laskee. Eli kansoitus, halimaassa mahtava. Nyt sydämetön pääsee eroon tutelusta ja halinallet ovat liian solmussa keskenään. Pysäyttääkseen hänet tarkoitan meidät. Ei! Mahdotonta. Ei ole. Vesiraja nousee yhä. Kuinka tuo kaivo voi tulvia näin paljon vettä? Mistä se kaikki tulee? Seuraavan kerran, ylpeä sydän, testaa suihkukaivo ennen kuin ostat sen. En minä sitä ostanut. Se oli lahja. Salaisen ihailijan lähettämä lahja. Minkämoinen ihailija lähettää kaivo, joka tuhoaa talosi ja kotisi? Laita sydämetön! Sydämetön! Sinä teit sen! Olet mennyt heistä vihaisen halinalle perheen! He tappelevat niin kiivasti, etteivät huomaa hellysmittarin putoavan kuin kuuma peruna! Niin kauan kuin he vain jatkavat, meidän on helppoa tuhota koko maailman tunteet! Ai voi sydämetön, olet niin hyvä ollessasi paha. Ei ole ketään, joka voisi estää minua. Hän on oikeassa, ei ole ketään esteenä tälle kertaa. Olisi pitänyt arvata, että sydämetön oli kaiken takana. Tiesin, että tuo hahmo näytti tutulta. Jos vain saisimme selville, mistä se vesi tulee. Ehkä sitten keksisimme, miten se estetään. Halinalle, serkut! Menkää kotiin! Joku käytti taas kaiken veden sadepilvisuihkustamme. Veden! Sadepilvi! Siinä se, ylpeä sydän! Kaiken veden täytyy tulla sydämettömän myrskypilvestä. Joten meidän täytyy sulkea kaivo sieltä. Sydämettömän myrskypilvet häipyisivät, kun vesi Ilonallen suihkusta. Ei ole mitään paikkaa, mihin laittaa vesiä. Tunteiden metsä on tulvan alla ainioon. Minulla on juoni, mutta aika on vähissä. Tämä voisi tepsiä. Halimaan sukellusvene. Tällä saataisiin pumpattua vesi takaisin sydämettömän myrskypilveen. Rakentaminen on hankalaa, mutta yhdessä voisimme onnistua. Ja ole tielläni. Olin tässä ensin, ja siinä tutuus. Hei, rääpäli. Minullekö puhut? Tämä on vaikeampaa kuin luulimme. Älä murehdi, ylpeä sydän. Muuta parempaa ei olekaan kuin yhteinen projektiin saada perhe yhteen. Hei, se oli minun ruuvari. Minä tarvitsen sitä vielä. Minäpäs. Tämä on apinaruuvari. Anna se takaisin, leikkisä. Kuules nyt Ilonalle. Et sinä sitä tarvitse.
Miksi en? Te kaksi aloititte tämän koko jutun. Joo. Juu. Jaa. Kuunnelkaa. Kuunnelkaa. Huh? Katsokaa, millaisia meistä on tullut. Välitämme vain omasta itsestämme. Olemme liian itsekkäitä välittääksemme muista. Minua oikein hävettää. Olemme unohtaneet, miten välitetään toisesta. Ja keitä me olemme? Olemme halinalleja. Tässä on ruuvarisi takaisin Ilon alle. Anteeksi. No ei se mitään, leikkisä. Saat käyttää sitä. Juuri noin. Aloitetaan työt. Meillä on vielä paljon töitä yhdessä. Joo! Kuivataan metsä. Operaatio kuivaus alkakoon. Onnea, ylpeä sydän. Onnea, hellä sydän. Antaa mennä. Olen iloinen, että olet siinä, leikkisä. Vähintä, mitä voin tehdä, ylpeä sydän, kun sotkin puutarhasi ja kaiken. Sydämettömän pilvet, alas! Mennään! Olen ihan takanasi! Olemme kaivon päällä. Aktivoi tankit. Mitkä? Antaa olla. Laskeudu veteen, Motro. Oi. No, anna olla. Tulossa ollaan, sydämetä, tulossa ollaan. Tätä tietä. Ei vesiventtiilejä. No mutta kukas täällä on? Sinä tuhosit kotimme, Piikkinen. No älkää likakehukoo, sydämetön auttoi vähän. Sinun on parasta katkaista virta ennen kuin on myöhäistä. Teiltä loppuu pian sadevesi. En usko sinua. Voi ei. Hyvä on, uskon teitä. Yhdistin kaivon sadevesi virtaan B. Luulisin vai, oliko se D? No, oli mikä tahansa. Tulee hankaluuksia, jos sydämetön saa tietää. Ettehän kerro, ettehän. Haluamme vain kotimme takaisin, Piikkinen. Takaisin luukku. Tämä vie kauemmin kuin luulin. Varo reikiä! Näin mihin astun? Jos tämä myrskypilvi katoaa, ei minulla ole paikkaa missä elää. Sydämetön ei tule pitämään tästä. Varokaa askelia! Ouch! Ja päätänne. Mikä vivuista pysäyttää tulvan tunteiden metsässä? Tämä luulisin. Tai ei tämä. Etkö ole varma? En voi muistaa kaikkea! Kiirehdi! Myrskypilvi melkein katoaa! Älkää murehtiko, se tulee luokseeni! Pahin mitä voi tapahtua! Sydämetön! Tämä on jumissa! Vedä siitä vivusta! Se auttoi! Vedä pois! Vedä pois! Minä kokeilen tätä! Tämä oli oikea! Katso! Parempi toimia ripeästi tai emme voi kiinnittää putkiamme. Kohti kovaa koetusta! Thank you.
Okei, Mutru, käynnistä pomppu. Au ai. Aha. Toivottavasti Mutru tietää, mitä teki, kun rakensi pumpun. Toivottavasti, tai ole ihan työtön. Hei, se toimii. Voi, se on mahtavaa. Nyt et joudu vaikeuksiin, Piikkinen. Se todella välität, no, minä en tippaakaan. Teidän on parempi häipyä ennen kuin sydämet saapuu. Tuhosit melkein valtakuntani, Piikkinen. Tarkoitan tiedän, etkö oo siis et. Tulkitsin, että kyllä. Oma koti kullan kallis. Niin, täällä on niin kaunistakin. Todella, ylpeä sydän. Se ei ole koskaan ennen ollut näin kaunis. Tiedättekö, opin tästä erään asian. Joo, älä hanki suihkukaivoa. Jos sinulla on jotakin kaunista, ole iloinen siitä sellaisena. Tämä on kotimme. Se ei ole täydellinen, mutta rakas. Ja vihdoinkin on tarpeeksi vettä yhteen suihkuun. Ja olet sen tarpeessakin ilon alle.